tuntunut, siitä on lähtenyt palaa irti. Boys, welcome, tervetuloa! Ja tuossa parakortilasta 2, olkaa hyvä. Aloitamme tanskatokilla musta tanskatoki sen jälkeen. Keltainen, sininen, Cane Corso, Venäjän musta terrieri, Doberman, bokseri, Bernin paimikoira, pitkäkarvainen Bermondin koira, Obavar, Leonberin koira, Espanjan Mastiffi, Sao Miguelin fila, Newfoundlandin koira, Tosa, Iso-Sveitsin paimen koira, Rottweiler, Roholmin koira, Pyreneitten koira, Pinseri, Sharpei, Schnauzeri, tietenkin tippuri, suolavälineistä musta Schnauzeri, kääpiösnauzereista musta, pippuri ja suolavälinen, musta hopea ja valkoinen. Sitten vielä kääpiöpinseri.